Iskoa mikkiä sevaluksen kautta. Mitä nyt jäi? Ei kun mä tiedän, missä tää on jumissa. Vai tää on täällä jo. Okei. Nythän siellä lähtee. Hyvä. Tuossa on jenkkiautotalli, toi Tomahawks, ja sitten tässä on tämmösiä seka-autoja, prätkätalleja, Soundcrawling. Sitten täällä on pari reedikämppää. Yes. Tää on hyvä, tää on tota... Joo, Pelle Miljoon, tervetuloa. Kiitos, on tota ilo olla täällä ja nasta, että tapahtui tällaisessa prätkätallissa tää haastattelu. Mä itsekin oon vähän sellaan prätkäkundi, mä ajan intialaista Royal Enfieldia ja pitää kohta ottaa tallista ulos ja käydä vähän buunaamaan sitä. No mä haaveilen siitä, että sais elää täällä maapallolla aika vanhaks. Mä jo täytän tänä vuonna toukokuun 25. päivä, täytän jo 38 vuotta, nyt on vielä 37. Nuori kundi, mä täytän 60 seuraavaksi. Niin, mistä sä, Pelle Miljoona, haaveilet tällä hetkellä? No, aika pienistä asioista. Sama vähän kuin sullakin, että sais kuitenkin elää vielä jonkin aikaa, koska jotenkin tuntuu, että tässä maailmassa tapahtuu nyt niin paljon kaikkia asioita. Sekä kaikkea skeidaa että sitten hyviä juttuja, niin on sellainen tietynlainen uteliaisuus ja halu myös vaikuttaa asioihin esimerkiksi omalla työllään, omilla lauluilla ja muuta. Mutta se, että nähdään, että minne me tästä joudutaan, että mikä on meidän seuraava osoite esimerkiksi täällä Suomessa tämän mielettömän sellaisen rikkinäisen ajan jälkeen, mitä nyt eletään. Tämä on aika raadollista aikaa. Joo, niin mikä Pelle Miljoona Suomessa on vialla? No, mä sanoisin, että sellainen tietynlainen valittaminen on niinku yksi sellainen. Suomalaisista on mun mielestä tullut sellaisia satanamoisia niinku itkupillejä, että ei edelleenkään tajuta kuitenkaan sitä, että me edelleen asutaan yhdessä maailman rikkaimmassa maassa. Täällä on mielettömän puhdasta luontoa. Meitä on vähän tässä isossa maassa. Ja sitten kun joku ihan niin kuin pienistä asioista niin kuin käydään vinkumaan, että sellainen niin kuin spiritti puuttuu, että vittu nyt tsempataan, että nyt on lama, että meidän pitää niin kuin toimia yhdessä ja ei anneta niin kuin periksi. Mutta se ei niin kuin miten... Mä tajun, miksi meistä suomalaisista on tullut tällaisia itkupillejä. Että se mua ärsyttää, muun muassa. Mulle ainakin niin kuin musiikki tekee semmoista hyvää niin kuin tunnetta ja ottaa niin kuin rennosti, niin jaksaa elo. Mitäs Pelle Miljoona, mikä sinulle tekee hyvän rennon päivittäisen olotilan? No sama, varmasti paljon samat asiat, mikä sullakin. Ja kun Suomessa ensimmäisessä kuitenkin mulla on niinku toi luonto ja sitten varsinkin Suomen kesä. Et just kun tulee esimerkiksi jostain keikkareissulta tuolta pohjoisesta kesäyönä niinku kohti stadia ja sitten tietysti kun menee järvien ohi ja sellainen usva on siellä aurinkoa just nousemassa, niin se on jotain sellaista lähes uskonnollinen fiilis, kun näkee sen kauneuden ja sen hiljaisuuden. Niin sitä mä arvostan tosi paljon. Kyllä. One, two, three. Juokse villi lapsi, juokse kauemmaksi. Kasvat vahvemmaksi ja vapaammaksi. Juokse henkesi edestä, ota toivon kipinä mukaan. Taivas on täynnä kuma terästä, pian sitä ei tiedä kukaan. Dealer's Stapanilla, yeah! Yeah!